Okei, nyt kun on tollasessa karheekossa, niin raffissa, niin paras tapa päästä tuommoisesta pois on valita joku nostava maila. Ja kaikista nostavin mailahan on sun bagissa se S-W, eli Sandy. Se on vähän niin kuin numero 11 samalla. Siis kasinhan on, pakkarit pyörittää siellä samaa rahaa, ees sun taas sun. Ja se on lähinnä ehkä semmoinen sosiaalista kanssakäymistä tänä päivänä mun mielestä, että ei siellä oikein kukaan voita keltään mitään. Välillä tulee se joku yksi uusi naama pöytään, joka ei välttämättä pelannut, ehkä just viikonloppuisin enemmänkin. Ja sitten kaikki on siltä kynimässä tietysti sen, minkä saa irti, että se on vähän raadollista välillä tietysti. Mutta. Ja monet pelaa tietysti netissä ja sieltä tekee sen pääansionsa, että Suomessa on aivan loistava pokerin taso kaiken kaikkiaan. Että, hirveän osaavia, valveutuneita pokerin pelaajia, kaikki on lukenut jonkun kirjan, tietävät perusteet ja ovat myöskin soveltaneet käytäntöistä hirveän hyvin ja pelaavat netissä paljon, että aika vähän on semmoisia heikkoja lenkkejä oikeastaan. Paitsi tietysti perjantai- ja lauantai-illat on oikein kivoja, kun ihmiset on hieman maistissa, niin sieltä tulee aika erikoisia muuveja ja pelejä. Että ulkomailla on lähinnä semmoista, niin kuin sanotaan, mulle helpompaa, paljon ulkomaille maahanmuuttajia, jotka myöskin naista katsovat hieman alaviistoon, niin helpottaa aina mun pelaamista siellä tietysti, että pystyn yllättämään niitä aika usein. Niin se pallo ei lähe, ellei siihen jää tällaista jälkeä. Että niin kuin hyvästä lyönnistä jää aina jälkiruohoon, mutta ei se mitään, se voi paikata ja korjata, niin se on ihan hyvä sitten kasvaa uudelleen. Tällä hetkellä en nyt on käynyt, mutta aikaisemmin kävin enemmänkin, että joitain turnauksia käynyt nyt vähemmän tällä hetkellä, mutta myöskin käteistä on käynyt pelaamassa Espanjassa ja Saksassa ja hieman Ranskassa myös. Hyvä on. Levittää sinne! Se on hyvä. Tosi hieno. Tää on lippu pois ja... Sponsori on aina erittäin tervetullut tietenkin, koska mä oon turnauspelaaja enemmänkin kuin käteispelaaja tällä hetkellä. Ja turnauksissa on hirveän iso varianssi. Ja silloin tarkoittaa, että jos sä maksat itse kaikista, kaikki osallistumismaksut ja muut, niin sitten tulee pitkän päälle kalliiksi matkakustannukset ja hotellit ja asumista ja tämmöiset. Niin sponsori auttaa siinä, että sä pystyt tavallaan keskittymään enemmän siihen pelaamiseen mun mielestä, että sun ei tarvitse niin kuin miettiä sitä, että kuinka paljon sulla menee rahaa niihin kustannuksiin ja muihin, että sillä sä joudut jättämään välistä jotain tiettyjä turnauksia, koska ne tulee liian kalliiksi sulle sitten. Ihan mun absolute favoritti, että erittäin pitkän uran tehnyt, erittäin loistava yleispelaaja kaiken kaikkiaan. Että tulokkaista, niin ehkä mikä on vaikutuksia tehnyt eniten, niin on Vanessa Russo tällä hetkellä. Erittäin loistava alkuvuosi ja siis ihan mielettömiä tuloksia ja harjannut isoja turnauksia ja muuta, että tykkään oikein paljon. Tekstilinnea ja sitten toi nuoli, niin aika tonne niinku kohdetta kohti tai vähän se kallistaa vähän oikealle, niin sanoisin, että ehkä reijän vasempaan reunaan niin tähtää se teksti on suurimpi. Noin. Sanotaan turnauspelaajista, Negreano on kyllä ihan ehdoton suosikki ollut aina. Ja tulee aina olemaankin, tykkään persoonasta ja tykkään pelityylistä ja aivan siis mahtava tyyppi. Näin niin kuin, mitä mä olen ihan TV-välityksellä nähnyt hänen. Kaikin puolin niin kuin loistava persoona. Ja en sit oikeastaan, tietysti suomalaisista Antonius on erittäin menestynyt ja Ilarihan nyt on aina kaikkien kestosuosikki, että se on kas niin persoona ja aivan siis yksi maailman parhaista omahan pelaajista kuitenkin, niin ei ole jopa paras. Mä haluan voittaa vielä lisää tietenkin, tulla paremmaksi, kehittyä tässä mitä mä teen. Haluan kiertää paljon turnauksia, voittaa jotain isoa, voittaa paljon pientä. Paljon isoa, voittaa. Se on oikeastaan mun tavoite tällä hetkellä ja tulee olemaan jatkossakin, että tulemaan paremmaksi kehittyä ja oikeastaan pelata parempien ihmisten kanssa, joka myös kehittää sua itse samalla ja voittaa. Ja aivan hollille. Vähän niin kuin huulille suoraan. Kyllä. Ei!
siinä kävi niin, että mä sain 5, jos sä sait 4, niin tällä viimeisellä päivällä sä nyt niinku voit. Sitten vastaan.